Morjesta päivää ja tervetuloa Eumerin perhokalastuskurssille. Mun nimi on Olli ja mun vieressä on Harri. Harri toimii tämän perhokalastuskurssin sellaisena kalastuksellisena opettajana. Mun tehtäväksi jää tuoteesittelyt ja sitten perhon heitto. Tää perhokalastuskurssin tarkoitus on tuoda teille sinne näyttöpäätteiden ääreen yksinkertaisella tavalla informaatio ja opetus perhokalastuksesta. Me halutaan videon avulla kertoa, että se on helppoa, se on hauskaa ja raitista ilmaa tuutte varmasti saamaan. Kerro Harri sun perhokalastustaustasta, koska sä oot aloittanut ja minkälaisia perhokalastusmuotoja sä oot harrastanut? No kyllä mä oon vuonna 1974 hommannut ensimmäiset perhokalastusvälineet, että silloin oli ei ollut kauheasti nettiä eikä mitään, että Tampereen kokoista kaupungista ei löytynyt minkäänlaisia perhokalastusvälineitä ja kyllähän se lähti Järvitaimenen harjuksen kalastuksesta. Aika nopeasti kuitenkin lohi tuli niin kuin se juttu, että ihan tuossa 70-luvun lopulla jo sitten tuli lähdettyä lohen perään ja sen perässä on tullut sitten mentyä ympäri ämpäri. Laajaa näkemystä ja kokemusta. Meikäläinen perhokalastuksen aloitti velipoikien innostamana aikoinaan. Siitäkin on jo 20 vuotta aikaa, vaikka nuori olen vieläkin. Ja mä oon tykännyt merikarvia joen ympäristössä pyörii ja jonkun verran sitten pohjoisissa taimenen ja lohen perässä, mutta kirjolohen kalastus on ollut sitä, mitä eniten on tehnyt, sitä meillä merikarvia joella on aina ollut. Ja toki luonnonkalojen perässä, eli meritaimen tässä Merikarvianjoella, niin on ollut lähellä sydäntä. Vastaa mulle Harri kysymykseen, että aina puhutaan, että perhokalastus on vaikeeta. Onko se vaikea? Joo, tämä on semmoinen aika mielenkiintoinen. Tässä on tullut vuosien mittaan vedetty aika paljon kursseja ja opetettu käytännössä tuhansia ihmisiä heittämään kalastaa. Ja se on monella semmoinen kommentti, että ei ole halunnut edes kokeilla, kun se on niin vaikeeta. Mutta se on, että perusheitto, peruskalastustekniikka, puoli tuntia jokainen pystyy kalastaa, heittämään. Mutta sitten on sitten kiva harrastus, että seinät on aika leveillä, katto aika korkealla. Että jos niinku haluaa uppoutua, niin vaikka tätä on tehnyt aika kauan, niin en kyllä kehtaa sanoa, että tiedän tästä kaiken. Että on niinku monipuolinen sitten, jos haluaa niinku perehtyä. Juuri näin, että koskaan ei tule liian hyväksi. Sitten mietitään aina sitä välineiden hintaa, että kun perhokalastus on niin kallis harrastus. Se ei ole kallista. Jokaisen harrastukseen saa lyötyä jonkun verran rahaa tai kaikki rahat. Mutta se on se vanha sanonta, että jos nuorena pistää rahat kalavehkeisiin, ei ole ikänä aikuisena sitten rahaa mihinkään turhuuksiin ja tuvakkiin. Eli se on hyvä harrastus. Mutta välineet, semmoisen aloitussetin, millä perhokalastaa voi kohtuullisesti, niin sen saa noin 150 eurolla sen setin. Ja sitten jos haluaa pistää toisen satasen kiinni, jo saa semmoisen loppuelämän setin, mikä on kestävä, tasapainoinen ja helppoheittoinen. Eli ei puhuta kalliista harrastuksesta. Harrastuksen voi aloittaa alkuun ihan retkeilykengät tai kumisaappaat jalassa ja sitten vasta myöhemmin pistää noita kahaluuhousuja, millä voidaan sitten kahlailla. Eli aloittaa tämä harrastus on äärettömän helppoa ja se ei ole kallista. Ja tämä meidän perhokalastuskurssi menee seuraavalla tavalla. Eli me esitellään tässä kurssin aikana nämä perustuotteet, millä harrastuksen voi aloittaa. Sen jälkeen käydään heittäminen läpi eri tyyleillä. Ja sitten Harri pistää perhon siiman päähän ja lähdetään katsoa sitä kalastusta ihan alusta pitäen ensimmäisestä heitosta, kun rantaan tullaan, kuinka otetaan vapasetti telineestä tai kotelosta, kuinka laitetaan perho siiman päähän ja sitten miten ne ensimmäiset heitot tehdään aina siihen kalastukseen asti. Ja jos tässä kurssin aikana kuvatessa kala tulee, sehän on pelkästään plussaa, niin kyllä näytetään ihan loppuun asti väsytys, haavitseminen ja sitten mitä kalalle sen jälkeen tehdään. Ei muuta kuin pysy mukana ja pidetään kiva yhteinen perhokalastuskurssi.
aina ihmiset, Harri, kysyy, että mikä on maailman paras perho, millä tulee eniten kalaa. Onko sulla tietoa, mikä olisi paras perho? No joo, kyllä mulla on tähän aika hyvä vanha perhokalastuskuru edesmennyt Syrjäsen Lauri, niin joskus Tenojoen varressa sanoi hyvin, kun siltä kysyttiin, että no mikä on se paras lohiperho. Niin Lauri totesi siihen hyvin lakonisesti, että se on semmoinen perho, joka sidotaan siiman päähän, heitetään jokeen ja otetaan se joesta kalan kanssa takaisin. Se toimii ja värillä ei ole mitään väliä. Niin, että luottaa niihin omiin välineisiin, omaan tekemiseen, niin silloin yleensä myös saa kalaa. Juuri näin. Ei mitään. Tästä lähdetään eteenpäin ja paistetaanko me makkara? Ei sen väliä. Otetaan makkara, niin joo.